Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat, tervetuloa maanantai-aamupäivän. Oho, sieltä lähti äänet tuoti päälle. Aamupäivän Japanin matkalla jatketaan vähän aikaa Tokyo Mirage Sessions #FE-menoa, koska mä en muista yhtään, mistä tässä pelissä oli kyse, joten mä ajattelin, että minun pitää muutenkin tästä vähän katsoa, että niin mikä on kyse tästä, niin saman tien laitan sitten pieni aamupäivä striimi päälle. Muutetaanpa se, ei ole muuten Pac-Man tää peli sitten ollenkaan, joten mennään tuonne Creator Dashboardin kautta, että saadaan muokattua oikeat tiedot myös striimiin. Saatana, kun tämä on Tokyo Mirage Sessions FE Suomi Casual Playthrough. Tokyo Mirage Sessions FE. Roosteri sanoo mitä vittua ja sitä samaa Roosterillekin mitä vittua. Voista nätimminkin tervehtiä. Se kuitenkin luulee, että on ihan iloinen asia, että kohdataan tälleen yhtäkkiä, mutta ei, sitten ruvetaan heti V-sanaa kylvämään täällä niin, että pienemmät katsojat pelästyä ja menevät kertomaan äidille, että Twitch on kiva paikka, mutta sillä Rooster-nimiset pojat kertoo rumia juttuja. On se saatana. Mutta näin nyt mennään. Load. Katohan, 2,5 tuntia ollaan ehditty ja pelata ja silti ei jäänyt mitään päähän koko pelistä, mutta muistan, että oli vuoropohjaista taistelua ja hämärää japanimielistä keekoilua. Toivottavasti tuo on likatahra tossa mun telkkarissa eikä kuollut pikseli. Ne oli likaa. Poliisitapaus. Hyvin moni asia maailmassa on poliisitapauksen arvoisia. Tämä on yksi niistä. Miksi sä puhut noin oudosti? Tää on mun innokas ja reipas ääni, koska nyt ei ole kukaan kotona eikä tarvitse pelätä, että lapset herää ja mun pitää esittää pirteitä ja iloista, koska nyt ei ole seesteinen ilta, että juodaan vähän olutta ja ollaan poikien kanssa ja mietitään mitä jutellaan, vaan nyt on hyvä show-meininki. Sitä paitsi on aamu, jotkut siellä vasta heräilee ja teidät pitää herättää tällaisella reippaalla aamu talk show-meiningillä. Hakkaan noi keltaiset, ja se on rasistia heti, rasisti nosti heti päätään siellä, kun sanoi, että keltaisia pitää hakata, mutta tällaista me ei hyväksytä meidän striimissä ollenkaan, joten bannataan kyseinen kirjoittaja ihan kohta, mutta hyvää huomenta myös sinulle, Xofe. Onko se nyt kaikki kunnossa? On. Okei. Topicin kautta nähdään. Siellä on kontakteja näköjään tullut. Chubaa. Read new topic. No niin. Hi, did I surprise you? Touma gave me your contact info. I'll use topic to help you all out in a lot of ways. Good luck, everyone. Ja Touma jatkaa meille sitten. Oh, by the way, Itsuki. It's a pain when you get a bunch of topic messages once, right? Kyllä vaan. Okei, tälle voi pitää puheessa. Okei. Wonders of modern technology, right? Don't skip over any one message though. Ha. Ihan varmasti skippaan. Alright. Ei mitään sen kummempaa siellä. Voitko vähän paasta siitä, kun ei ole lunta tuolla? No, täällä on loskaa tulee parhaillaan täällä Etelä-Suomessa taivaalta. Että niin, tulee tuulee ja sitten tulee loskaa, että niin se on ihan mukavaa. Tulee sellainen jouluinen fiilis tässä. Hyvää huomenta, rakkaat kanavani seuraajat. Ihana nähdä teitä. Utsume Lesson Studio. Mikäs tämä on? Me tutkitaan, koska nyt on niin pihalla oleva fiilis. Pitäisi videota ja kuvata sitten vielä tänään, sitten kertoa tästä pelistä jotain, mutta Okei. No hyvä, että sinne pääsi sisään sitten. Se, että minä olen pelottava, ei tarkoita sitä, ettenkö olisi yhtä mukava kuin se edellinen näyttelijä. Itsuki.
160 jeniä per juoma, ja niillä saa sitten vähän energiaa ja helaa. Joo. Mut mulla on varmaan ihan hyvin kaikki, niin en mä tuosta mitään. Ja sit saa kahvia, varmaan samat vaikutukset heillä. Hänelle voi varmaan jutella, koska hän on mun värinen. Se on Vulgarman. The name Udagavacho comes from the river near it. On kiva. Tollaisia, joka juttelee yhtäkkiä noin hölmöjä ja hulluja vaan asiaa pyytämättä, niin heitä kutsutaan sekopäiksi täällä Helsingissä. Ja sekopäistä on meininki myös tässä aamustriimissä. Tervetuloa mukaan näin kello 10 aamustriimiin. Mitä tässä pelissä tehdään? En minä Xofe vittu tiiä. Jokainen paikka, kun antaa vaan ruokaa täällä. Mä haluaisin ehkä vähän niin kuin juonta katsoa tässä. Okei, mutta tässä on näitä paikkoja, joissa voi mennä näköjään syömään, juomaan. Hyvä. Katsotaan vähän Tokio-mäppiä sitten. You are here. Fortuna Office ollaan käyty. Ja tää on uusi Daitama Observatory. No voidaanko mennä sinne? Should I go to Daitama Observatory? Kyllä, koska me halutaan päästä eteenpäin. Sapukkiino mokkalatte. Sehän se olisi hauskaa. Mä oon juonut aamukahvini jo, kiitos kysymästä. Kato, ihana. Se on pushi. Hei, tuolla on toi paha juontaja. Mehän tapettiin se jo kerran. Se on Brush Bunny. Niin, se ei ollutkaan se oikea se. Kattokaa Pokemoneja. Siinä on Gryllax ja Snorlax. Snorlax on oikea Pokemon, sen mä tiedän. Ei tää painajasta, sä oot vaan nukkunut liian myöhään, nyt on jo ilta, menet takas nukkuun. Hei, täällä on tämmönen kölperö, sit pääsee sisään sitten. Katoa, request, no niin. While you are in the city or investigating a dungeon, you may discover characters with a yellow request icon above their heads. You can take a request by speaking with them. You will be rewarded for completing requests from these characters. There are no deadlines for requests and they can be started at any time, so be sure to accept them. Yes. Okay. Tää on kyllä. Nyt meni kyllä kaikki katu-uskottavuus, kun tietää yhden Pokemonin. Totta kai. Yes. Anteeksi. Pientä yskää. See, I'm the president of the Fortune Telling Club. Kiva. Hyödyllistä aikaa. Eureka. Approach with modesty and affection. Aika yleismaailmainen ennustus, ei niinkään kauhean spesifinen. Nimenomaan 20:03 heräsi ja sitten mä menen nukkuun. Okei. Cool. Mut nyt mä menen tänne kölperöisiin katsomaan, että... Ja siellä on. Nyt rupes väsyttää. Nyt loppuu energinen puhuminen. Enää mä oon käynyt täällä. Näyttää samalta mestasta, missä mä oon ollut jo. Katsotaan. Voihan tästä kerää vähän expaa ja helaa. Mennään nyt tappeluun kuitenkin. Muistaa vähän, miten sekin meni. No katsotaan ihan perus attakiekin, että miten se toimii. Tässäkin ihan perus attaki siitä. Onhan tästä astastelua. Special performances can now be used. Special performances are skills that use SPKH located in the upper right of the screen. Cool.
tuolla. Special performances can trigger sessions while ignoring affinities and many have powerful effects. Okei, cool. No käytetään semmonen sessions sitten. Voinko mä tätä kautta käyttää sessions? Onko tämä session? Empty wave. Ei taida olla. No, mutta katsotaan sitten mikä tää on. Ui, kattokaa mikä tusupush. Siitä otettiin kuvakaappaus. Tässä olisi varmaan musiikkiakin, jos kuulisi jotain. Since the enemy's remaining HP decreases to 0 during a session, an overkill occurred. When an overkill is active, the remaining attacks in that session will ignore the enemy's resist null repel drain. Cool. Siistiä. Eli me oltiin tosi hyvin nyt. Tusupus, sanoo siellä Zousi. Hyvä. Itsuki Aoi pääsee nyt level 6 ja voi hyvänen aika, eikö se oli 5, anteeksi. Ja 5 pääsi meidän Tsubasa Oribe. Älkääkä unohtako tietenkään new skillia, jonka Itsuki Aio ottaa heti tuosta itselleen. Tsio has powered up. Is this okay? Ehkä. This is good. Overkill. Motorhead on rock. Se mun piti kuunnella tänään Motorheadin, mä unohdin. Tapellaan lisää, se on kiva. Nyt voidaan miettiä silleen, kun estetään, että me tiedetään, missä puhutaan. Skilli tosta. Skyr. Fire Strike on aina hyvä. Ehkä meidän pitää kuitenkin etsiä noita juttuja, mistä me saadaan niinku sellainen tuplamäyhä päälle. No ei, mene nyt Fire Strikella sitten. No sehän meni hyvin. Tähän perusattaki. Hyvä, ja sitten neiti Maitorauhanen sieltä hyökkää. Ja hän viimeisteli meidän hyökkäyksen, ja näin saatiin taas expaa niin, että napa vilkkuu. Paras levy Motorheadilta, no kaikki. Niin. Mutta ei kyllä Ace of Spadea jaksa kyllä kuunnella. Siis sitä kappaletta. Se on kyllä kulahtanut, se on kulunut biisi. Kill by Death on vähän silleen, no sen nyt just jaksaa. Overkill jaksaa kyllä. Joo, me tiedetään kyllä. Lisää tappelua, meillä on Groove menossa ja me halutaan lisää expaa. Tuo Firestrike hoiti hyvin tämän blobin tästä, niin hoida se nytkin pois sitä, niin päästään heti yhdestä vihollista eroon. Sen jälkeen meidän, tämän nimi on, niin hän on hyvä. Niin hän pääsee sitten hoitamaan tosta sitten Empty Wavein kautta Tsio 1. Ei nyt mitään, mutta onneksi meillä on täällä nätti piirteä pylpyrä valmiina jakamaan oikeutta sapelinsa kautta, joka on keihäs. Nyt! Tapaan siitä perushyökkäyksellä, se menee hyvin. Siisti. Kattokaa miten hyvin meni. Tuossa tulee. Ja sitten lähti näköjään taas. Mitäs täällä on nyt täällä on varmaan tää remonttia tehty nyt taas pari viikkoa, niin kyllä toi menee silleen, toi pora-ääni kyllä on, se riemastuttaa kyllä joka kerta. Keihän on parhaat sapeleet, mä oon samaa mieltä. Kiitos. Vihdoinkin joku sanoi sen ääneen.
No mikäs meillä vastas on tuolla nyt, kattokaa. Onko siellä kissimirrit tuossa kepukan päässä? Hei, I guess kanae. Fortune was right after all. I should report back. No, mennään sitten takaspäin kohtaan. Kukas sinä olet? Oletko sinä minun ystäväni? Hän on Mirage. Minä kuulin vähän huhuja. Tule minun mukaani, ollaan kavereita. Ei sitten. Olisit töissä, niin ei tarvitsisi kuunnella poroääniä. Hyvä pointti, pulivääpeli. Miksi mä en miettinyt tota? Hei, kattokaa, tuolla on Ghost-tyypin vihollinen. Kaikkiaan tietää, että siihen ei normaalit iskut toimi. Siinä toimii Firestrike. Ei muuten toiminut. Kaikki oppiminen Pokemon-kyvyt. Ei merkkaa vittuakaan tässä pelissä. Score! Keihäs on paras sapeli, sit tulee hyvä tommonen... Hyvät skilliketjut, tästä tulee, kaikki tulee osallisena, se on tosi hyvä. Session 02 combo cool. Jattaa! Vähän rankempaa. Kestäänkö mä tritiikkiä? Kyllä mä kestän tritiikkiä. Jump off. Onko mun selän takana mitään? Ei, Nintendo-pelit on opettanut, aina pitää katsoa suoraan siihen suuntaan myöskin, mihin päin kamera ei näytä, koska sieltä voi löytyä keräiltävää. Observatory inside. Okei. Chiche. Onkohan tämmönen edes sallittua? Siis mä en tiedä, mutta jos sä oot selvillä, niin kerro ihmeessä mullekin, koska nämä on sellaisia asioita, että niin hirveän usein ei kauhean mun kerro näitä juttuja. Pitäisikö mun vähän olla käyttämättä tätä skill pointteja nyt? Kun ne on kuitenkin sen verran heiveröisiä vihollisia, tietysti nyt ihan hädässä olla. Ihan perus attakilla menet. Ja taas päästään hyppimään innosta. En tykkää yhtään sun äänestä. $200 jeniä rahaakin saatiin siitä sitten. Hei, haluatko sinä tapella minun kanssani? Katohan, yhdellä huitosulla meni siitä. Sitten hänen vuoro. Ota siitä. No ei, ja taas kerran tää voittaa, joudutaan kuunnella sen kiekumista. Mahtavaa. Jaha, tuolla... Mä näköjään täällä ollut ennenkin, hei. No tässä ei ole mitään järkeä sitten, mä täällä uudestaan. Paitsi, että expa on aina hyväksi. Koska sitten me levelöidään itsemme uppiin. Ja sen avulla pystytään sitten pärjäämään paremmin pelissä, koska herranen aika. Sen tietää jokainen meistä, että minä tarvitsen apua videopeleissä. Hei, sinä taas. Hoida nyt siitä se. Haha. Turpiis sait. Taas siitä. Huju. Hieno oli. Hyvä voitto. Helppoa. Ja taas tuli 15 expaa sieltä. Ei ihan vielä näköjään levelöidä ylöspäin, mutta... Mä tiedän, rakkaat katsojat, että... Mulla meni karva suuhun. Mä tiedän, rakkaat katsojat, että niin... Tää ei välttämättä ole se maailman mielenkiintoisin peli. Mutta pitäähän tätä nyt pelata, kun tällaisesta... Ei ole maksettu. Könsikäs aamumatala ääni. Siis mulla on sen verran yskä päällä, että hieman on äänihuulet kärsineet näköjään.
niin sen takia hieman tollainen rososempi ja miehekkäämpi ääni. Mutta kiitos Junto, kun sanoit asiasta. Kiitos. Ihana, kun huomasit. Sä olit ensimmäinen, joka huomasi. Ja sen ansiosta voidaan puhua jatkossa tällä äänellä, kun vuoden puhutaan. Juntonin takatukka. Juntonin takatukka. Hyvä biisi. Itse tein saa käyttää. Kato, uusi skilli saatiin. Noniin. Me saatiin Stir Boost. Se on passive skilli. Se laitetaan passive skilli kansioon. Mä oon tästä erittäin varma. Vittu, kun tää kamera menee aina silleen, että mä oon ihan pihalla joka taistelun jälkeen, että mihin suuntaan saatana olisi pitänyt mennäkään. Onko mulla jo kyky avata tää? A mysterious power is processing this world. There is nothing Itsuken can do right now. No, okay. Niin, banneista ollaan selvitty. Banneista, josta on vain oletus, mistä ne johtuivat. Mutta hei, tässä me ollaan. Ja aina mitä me missattiin oli potentiaalinen lauantai-striimi. Ja se ei kiinnostanut ketään muutenkaan. Joten nothing of value was lost. Ja sain rauhassa katsoa elokuvaa. Ja tosiaan tulihan se Luigi's Mansion 3 sitten pelattua läpi. Sitä oli yllättävän paljon jäljellä kuitenkin, vaikka mä luulen, että mä olin ihan lopussa. Siinä, niin kun, mä taisin silloin, kun mä juttelin Luigi's Mansion 3 videolla kanavalla Keinonahka Takki YouTubessa. YouTube on palvelu, ja kuka tahansa voi tehdä videoita. Niin siinä oli just sellainen yksi kissa-episodi, joka vaan hidastutti niin kun pelin etenemistä. Ja sellainen vittu tuli uudestaan, saatan, että sä niin hyvässä groovissa oot ja voitat niitä pääpomoja siinä ja saat sellaisia hissin nappuloita, että pääset eteenpäin. Sitten tulee sellainen vitun kissa sieltä, joka vie sen hissinappulan ja sun pitää lähteä jäljittämään sitä niin parin kerroksen ajan. Se on niin turhaa hidastamista. Että niin vaikka se Luigi's Mansion 3 oli kyllä videopelinä niin kuin ihan hyvä, mutta siinä oli kyllä sellaisia niin kuin juttuja, joita niin kuin en haluaisi laittaa ikinä itse videopeliin. Sitten oli yksi kussisimmista pomotappeluista, niin kuin jo aiemmin muistan, mutta siis, se oli ihan hyvä peli. En mä niinku sano, että Luigi's Mansion franchisena on mikään mun lemppari, mutta on se kyllä kiva pelaa. Ja on se ehdottomasti yksi Nintendo Switchin kauneimpia pelejä. Ei näy tuossa kuvassa, kun Berksala osoittaa aseella Jarkkoa tuossa vieressä, pelaa perkele sitä. Mitäs tuohon nyt voisi nokkelaa heittää? Mitä voisin nokkelasti vastata tuohon silleen? En mä keksinyt mitään. Enemmän tuossa ideana se, että mä olin muutenkin aikamassa pelattu tässä aamulla, että niin mä saisin tästä jotain sanottavaa. Mutta mä en ole varma, onko mulla vielä tässäkään vaiheessa tästä pelistä hirveästi sanottavaa. On tosi vaikea kuvailla. Jepä. Ei kai ne nyt niin paskaa ollut. Ai niin, mutta mä oon unohtanut, että se eka Luigi's Mansion tuli myös se voidaan puhua remasterista. Ei todellakaan voida puhua, kun se tuli 3DS:lle. On se mulla GameCubellakin se joka. Musta tuntuu, että se voisi olla ehkä niinku parempi kuin tää Luigi's Mansion 3, koska tää tuntuu kyllä paikoitella niin venytetyltä just esimerkiksi näiden kissajahtaamisten takia. Ja siis kun en ole koskaan pelannut sitä ekaa Luigi's Mansionia läpi, niin ymmärtääkseni se on kuitenkin lyhyt peli. Lyhyt peli, niin se olisi vaan hyvä juttu. Mutta nyt on tosiaan niin neljä peliä pelattu läpi tänä vuonna. Nyt jos vaan keksiä, mikähän se yksi taas videopeli, mikä mulla on kesken, minkä voisin pelata seuraavaksi läpi. Pitäisi keksiä joku semmonen. Se Impossible Lair ei ole edennyt. Se vaan taistelee niin mun pelitapaa vastaan.
俺らのコンビネーション見せてやろう。 No, combination. 俺たちが On se hienoa, että saa pelata japaninkielisiä videopelejä. 倒したぞ。 Se on rock. 負けない。 Ei se imurin kääntely kyllä niinku ollut yhtään sen mukavampaa Pro-ohjaimellakaan. Se jotenkin vaan niin kuin, 俺が力になる。行くぞ。 onko se intuitiivinen oikea sana kuvaamaan sitä, mutta että niin sen käsittely ei vaan ikinä tuntunut normaalilta tai erikoisen luontevalta. Tuntuu, että aina vaan niin kuin SP Skill Ready. 俺たちなら勝てる。 Okei. Poison Skewer. Kattokaa, nyt on hyvä. 食らえ。俺から行く。行ってくれ。絶対決めるね。 Nice. あまり怖くない。 Pitäis varmaan yrittää, koska esim. Three Houses, eli Fire Emblem Three Houses mulla on niinku jätetty siihen viimeiseen taisteluun kesken, koska mä tiedän, että mä tuun voittamaan sitä. Koska mulla on vain 3 tyyppiä mun jengissä jäljellä. Mutta tosiaan jännä, kun mennä kokeilemaan varmaan, että niin mitenkään se etenis. Tasapainottaako se peli mitenkään, kun on noin pieni jengi jäljellä itsellä. やるな。食らえ。 Ensin 3DS:llä niin Luigi's Mansion taisi olla tosiaan se, että niin siinä pitää aika paljon sitä gyroskooppiohjausta käyttää ihan pakosta. ビビってなんてねえぞ。いや、セーフ。俺たちの敵じゃねえな。 No niin, nyt pääsee Itsuki vihdoinkin levelille 6. Tää on hyvä juttu. Itsuki kasvaa ihmisenä. Anteeksi, voidaan lukea uudestaan tuo Andersin viimeisen viesti. On siis 1 vetänyt 3DS:llä. Keksikö joku mitään hauskaa siitä? 1 vetänyt 3DS:llä. Anyone? Mitään hauskaa tulee mieleen 1 vetänyt 3DS:llä? Kukaan messis? Haloo? 戦いは回避できたか。 Hoidetaan tämä tappelu tästä. ミラージュアタック。いけるぞ。了解。はっ。てめえら相手が悪かったな。でや、セーフ。終わったらパフェ食べるんだから。 Jees, hyvä. Xofe melkein siellä. Mä kyllä kelasin silleen, että 3DS-konsolilla olisi vetänyt sitä, mutta niin, mut, se olisi ollut vähän rivoa jo. Ei semmoinen sovi Nintendo-maailmaan ollenkaan. 見切った。仕事に遅れねえようにな。うおー、やり。どうすれば。大丈夫だ。俺がついてる。 Tactics! In the Tactics menu, you can determine how Itsuki's allies will act during battle. If any tactic other than commanding a character individually is chosen, that cast member will act according to the tactic assigned to him or her. A tactic can be set by pressing A, and it can be cancelled by pressing B. Cool. Mut te ootte ihan hyviä kuitenkin, mun ei tarvitse mitään erikoista teille tehdä. Items, skills. Empty Wave. Mutta tämähän oli sellainen special, eikö joo? No niin, katsotaan mitä tapahtuu. Onko tää hienon näköinen? Aha, se hienon näköinen. Täysin turhaa ja täysin tuhlattu tähän, mutta pitää nyt katsoa miten tää special attack käytettiin. Onpas se tehokas. Herranen aika mitä mäyhää tulee. Kun tolla louhii. Koulukiusaaja Jarkko, älä nyt viitsi. Älä nyt viitsi. Olisiko koulukiusaaja näin mukava kuin minä? Ei olis. Päästäänkö me nyt helvettiin täältä? Se olisi kyllä virhe lähteä
Tuolla on ovi. Tuolta me päästään kai pois. Mitä? Missä? Halo? No tossa on tuo portti. Joo, sinnehän mennään. Koska me halutaan pois tästä maailmasta. Tämä oli virhe. Tämä ei ollut se, minne me haluttiin näköjään. Go outside. Jarkko on just tommonen. Tämmönen minä olen. Muuksi en osaa muuttua. Nyt mennään kertoa sille jotain, että häräpätä härä. No niin. Itsuki told Kanai that she'd accurately predicted the fortune outcome. Really? Huzzah! It worked. You know, Itsuki, this means now you have to acknowledge my gift. Paskan marjat. Call me Kanai the Suusteller. Jaha. Alright, see you in class. Hei hei! Kitty candy. Kiva. Mitäs nyt tän? Katsotaanpas nyt. Dungeon entrance, joo. Mutta ei se nyt enää meitä voi halua tonne mennä. Lähetään nyt menee täältä. Siellä office piti olla jotain. Oliko sulla mulle jotain? Hei Maiko. Aha, today's the collaboration concert for Kirja and Yashiro Tsuruki. It'll be in front of the 106. Joo. Aha. Onks mä täällä ollut ennen? En kai. A strange place indeed. If we can manifest here, the sanctuary must function similar to the idolosphere. Yeah. Okei, tämä on tämmöinen katseluhuone aina, kun saa lisää näitä pylpyröitä, niin pääsee tänne katsoa vähän kokoelmansa. Saakohan tähän peliin hot coffee moden? Se olisi kyllä hauskaa, että saisi kuumaa kahvia ja parantaa kaikkia pelejä. Vähän liikaa tekstiä nyt. Cool. Emme vahingossakaan juttele kenellekään noille muille, koska jos jää suustaan kiinni, niin... Mitäs tää nyt sanoo, tää pikku chirpa? Welcome to the Bloom Palace. Okei, mä en edes muista tällaista. Perform Carnage Unity. Okei, ehkä mä... Okei, toi tietysti. Mastered. Okei. Ajo vai? Okei. Joo, tota meillä puuttuu. Okei, näitä sitten nämä muut. Puuttuu. Okei, ei. Puuttuu. No köhveli. Ei sitten. Minä lähden helvettiin täältä. Elikkä se onkin konserttiin, kun me nyt lähdetään sitten. Mikäs tää, oliko tää joku kartta? Eikö tää oli noita palkintoja, pokaaliseinä vaan. Zymap. 106, tonne siis mennään. Noniin. Sinne. Jatka Luigi, kyllä sitä saa niinku ihan hyvin sitä niinku... Eikö ole mitään muuta karttaa kuin tämä kartta, hei? Mistä mennään sen 106 löydän, kun tää on niin aneeminen tämä tarjonta tässä? No, mennään katsoa taas kadun yli.
Tumap. Ei, se heittää vaan ulos tosta. No. Kyllä me tästä löydetään. Kunhan vähän odotellaan. No tässäkö se on se konsertti? Herranen aika, menikö ennen sitä ohi niin monta kertaa? Onpas siellä paljon ihmisiä. Nyt on varmaan kaikki niin onnellisia, kun Poppistara näkyy lavalla. Minä en pääse lavalla. Puhutaan. No niin. No, odotellaanko me tässä vai miten se konsertti lähtee nyt käyntiin sitten? Pitääkö jotain nappia painaa? Ai, täällähän on jotain. Kuka hän on? Yes, cool. Sinne ei... No niin. No nyt alkaa tapahtua, kun saatiin topikkia. Keneltä? Mitäs Tuomo sanoo? Okei. Man, Sivli, okei. Come over the stage. Okei, kohta tuun. Miksi nämä kaikki lähettää vitun tarroja? Ei saa lähettää tarroja, se ei ole aikuismaista käytöstä. Haistakaa nyt vittu noiden tarrojen. Cool. No mitä se lava nyt on niinku? Minä olen täällä lavalla jo. Tästäkö mennään sinne toiselle puolelle? Kiva. Kukas sinä olet? Elvis-tukka. It's starting soon. Kyllä, mä tiedän. Ja niinku... Toumas, kyllä. No milloin se konsertti nyt alkaa? Ja mihin minun pitää mennä? Voi perkele. Ei tosta pääsee vaan mäppiä, sitä me ei haluta. Kuka sinä olet? Ai. Se kuulosti ihan Zelda-hahmolta. Mä inhoan videopelejä, jotka saa mut tuntea itteni tyhmäksi, kun minä oikeasti olen. Jaha, täällä on portaat. No niitä pitkin ei pääse minnekään. Kiva. Tää onkin tosi kätevää. 106 ei pääse. Ei nyt mitä helvettiä. Main story. Thank you. Icon help. Ilmeisesti tähän nyt tarvii katsoa sitten, koska muuten mä oon vähän eksynyt tässä. Hiljainen on chattikin, ei saa kukaan sanoa mitään. Yhtä pihalla ollaan näköjään. Siinä se lava on, mutta mihin kohtaan pitää mennä, että joku triggeröityy lisää. Eikä tonne pääse. Teet töitä. Sä et tee ikinä töissä töitä, sä teet vaan jotain hassuja MP4-juttuja, joita laitat Discordiin. Ja Resident Evil 4 siellä pelataan. On se nyt kumma, että se peli on sitten yhtäkkiä kaikkien huulilla. Sehän on ilmestynytkin jo kauan aikaa sitten. Mennään vielä kerran yli tästä ja yritetään etsiä se sellainen kohta, mikä me ollaan missattu, koska me ollaan varmasti missattu jotain. No niin, tässä tämä lava on. Siinä se lava näkyy nyt oikein hyvin. Minä en voi mennä lavalle, koska minä olen artisti. Entä sinä, tyttö?
I'm getting nervous. No niin, minäkin saatana hermostun tässä saatana. Onko sulle jutella? Joo, alkaiskin. Mennään käymään kaupassa tähän väliin sitten. Ja pulifääpäli nukkuu. Oi, mitä herkkuja. Koskaan tietää, mitä puhelin sanoo. Hiiho Market. Seuraavaksi Ring Fit Session. Ei tule. Kukas sinä olet? Hyvä ryhti, toisin kuin mulla. Tsubasa! Noniin, eikö täällä ole meidän koko tuttu? No herranen aika, Ring Fat. Ovela, toi on nokkela. Se on niinku fit, mutta sanot sen fat, niin se on niinku aika hyvä. It's a love concert featuring Kiria and Yashida Tsurugi. Of course they're excited. A live concert this big. Yatsufusa Hatanaka is probably the only guy who could set up something like this. Kyllä vaan Yatsufusa Hatanaka. Kyllä just näin. Yatsufusa Hatanaka. Itsuki on jälleen kerran vallan mestissä. Jeesus, mitkä raitsikat Tsubasalla on. Aika hauska pulivääpeli. Pääseekö Ring Fitin läpi, jos pääsee sen, mahtuu sen rinkulan läpi? Ai kauheeta. Tää on playback-esitys, kun siellä ei ole bändi lavalla. Nämä samat tekohimit joka ilta. Kaikki ovat piilossa. Oikealta tunteella voi hyvänä aika. Missä riimit? Tämä kohtaus on tärkeä pelin kannalta varmasti. Hyvä, se konsepti oli siinä. Woo! Onko tää oikeasti se tunne? Giddy up, giddy up. Tsubasa. Voi edes mene transsiin. Tsubasa. Hei, kävin eilen GameStopissa. Kampin GameStopissa ja näin siellä yhden Nintendo Switch-peli, jonka halusin. Ja mä en ollut yllättynyt, että se oli viimeinen kappale. Viimeinen kappale siellä hyllyssä ja 19,95 oli hinta, vaan sillä, että minä hommaan sen siitä nyt. Se on niitä pelejä, jotka mä oon niin aiemmin vaan laittanut vaihtoon, jonka mä oon saanut aiemmin arviokappaleena itselleni, joten siitä sen ei tarvitse puhuakaan, koska se on käsitelty jo aikoinaan, mutta niin
Oli niin ihanan rentouttavaa, kun ei GameStop ruvennut mitään ennakkovarauksia kysymään tai myymään takuita peleille. 見ててね Se oli parasta siinä käynnissä. 絶対にアイドルになるから Yleisö kuulostaa joltain Angry Mobilta. Pulivääpeli se on Angry Birds se videopeli, ei mikään Angry Mob, hiton idiootti. キリアさんみたいにできるかわからないけどファンの一人一人に と Ai niin, me päätin, että me ei ainakaan tarjoa oikein mitään ilkeitä vaihtoehtoja näissä dialogeissa. 分かってるそれでも本気で目指してみたい応援するよ。今は何をしてやれるかはいつきくんの応援があれば Jaha. Hakataanko tuo juontaja? Kenestäköhän juontajasta ne puhuu? En kyllä haluaisi olla se juontaja. Sen juontajan housuissa en haluaisi olla, jos kerran uhkaavat hakata. Upeat rinnat tuolla, onkohan aidot? Voi vittu, Xofe. Subasas Oribes soul as an entertainer has achieved a new awakening. Subasas inspiration has taken form as new performer, Wings of Song. これなんだろう 自力で正解にたどり着いたみたいね、翼ちゃん。マイコさん キリアがこのライブを通して伝えたかったもの。 Ai sä tilasit se ihan oikeasti fyysisenä? Okei, mä siis katoin niinku vaan, mä en mitään digitaaliostoksia tee, mutta tossa just niinku mietin, että se oli 999 ostaisi sen tai 499 vuokras. Mä sanoin, että niin ehkä se voisi vuokraa vaan ja katsoa tosta piakkoin. Paljon sä maksoit fyysisenä Jane and Silent Bob Blu-raysta? そしてそのパフォーマは翼ちゃんが自分だけの正解を見つけ Kyllä, voima oli koko ajan sisässäsi Subasa. 新しい才能の Kyllä, 扉を開い juuri たのよ näin. Sisältäni oven löysin. 新しい扉 Lahja. さあこのまま次のヤシロくんの Yashiro tulee nyt esiintyä. Hei, nyt katsotaan seuraava musiikkiesitys. Joo. Astetta räiskyvämpää settiä Yashirolta. Mitä? Ai jaa, kympillä. Mitä, Amazonista vai? 俺たちにしか見えてないのか。 Huh, I feel so tired. Nögö. 全部めんどくさい。何なのあれミラージュの攻撃 No niin. Nyt ei ole kyllä kaikki hyvin. 逃がさないわよ逃がさないと言っているでしょ 私の邪魔をしないで Ehkä me voi lohduttautua sille, että niin pelihahmotkaan ei ymmärrä, mitä tapahtuu. 殺さず生け捕りにするのよ Avoid killing her if you can. I want her alive. Ugh. 待てよ。 Se on kiva näissä turn-based combat-peleissä, just, että niin ei tarvii niinku pitää molempia käsiä koko ajan ohjaimella, voi vaan pitää tälle, että tietää, jos alkaa yhtäkkiä taistelu, niin ei tule mitään äkki-iskuja päin naamaa. 私の邪魔をしないでって言ってんでしょ Ja titityy. Subasa, tää on kaikki sun syytä. Aija.
Tsubasa! Ei. Tuo masturbaatio vitsi käytetty jo viime striimissä. Ja jos tällaisille asioille niin kuin masturboi, niin se on kyllä... Se on synti ja häpeä. 何をしているのここは戦場なのよ Butterfield. そんなキリアさん Because of me, she... Mitä vittua tapahtuu? 待ちなさい Ai jaha. Pistää haukottele tällaiset juonenkäänteet. Kirja. ごめんなさいくそひどい怪我だ痛っ追いなさい何かが起ころうとしているでも甘っちゃれてるんじゃないわよ5年間ずっと探してたんでしょいや okei. 今はそうじゃない Okei, eli se kadonnut sisko, joka kuoli peli alussa, olikin siinä sitten yhtäkkiä. あなたは追わなくちゃ Tsubasa. 今のあなたたちはミラージュだったらその運命を呪うのではなく キリアさん Jos tulee haukotus oikeaksi. ハヤハを No johan nyt on tissejä, kyllä. 早く帰ってこいって伝え Bung. キリアさん Kirja. キリアのことは任せてみんなあとは頼む任せてくださいマイコさんヒーロー的にはこっから逆転 Kyllä vain. 俺たちがやるしかないんだ Tsubasa. 大丈夫だ翼行こう Vau, mikä kohtaus. Siinä oli tunteet korkealla ja muutenkin oli meininki hyvä. Hey, Tsubasa Oribes casual clothes have been added to the costume spring. Wow, pitäisikö mä mennä vaihtaa vähän Tsubasan vaatteita? Mennään katsoa vähän. Yes. Tsubasa. Toi. Hyvä. Special hairpin. Just. Mitäs sitten tämän juntin vaatteet? Joo. Lesson mode, tää on hyvä. Jollei jouluna tule lunta, voiko joulupukki tullakaan? Tähän täällä kaikkea on asioita kyllä. Täällä on meininki kohillaan. On hilpeä meininki. Elikkäs, mihinkäs päin nyt mennään? Sitten pitääkö me vielä Tsubasalle jutella tästä? Yes. Mitenkäs meidän puhelin huutaako? Ei siellä kukaan sano mitään. Dynabout kysyy, kuka Pelle striimaa arkipäivänä kello 10? Toivon, että saat uudet bändit oppis olemaan saatana. Hyvä pointti. Ihan hyvä pointti. Dynalta siinä hyviä ja terveitä ehdotuksia vähän kaikille.
Antaa ajattelemisen aihetta itse kullekin. Moi. Emmege! Aika hauska, I'll be indoors watching anime. You are here, yes. En mä halua mihinkään noista. Me mennään, päästään me sinne 106 sisään nyt sitten. Okei, mennään sinne. Nytkö me päästään 106 Inessiiviin niinku nuoriso? No ei päästä, saatana! Perkele. Kiroilen kuin merimies. En lähde tosta tsekkaamaan yhtään mitään. Ja mä oon taas tässä. Tää on niinku merkki selkeästi johonkin, mutta en mä tässä pysty mitään tekemään. Mutta ehkä nyt menen sen äijän luokse, joka sanoo, että se katsoo animea. Musta tuntuu, että se on avain tähän kaikkeen. Ei taida olla, kun se on tuolla ulkopuolella. Ei tässä ole mitään järkeä vaan hyppäällä kadun toiselle puolelle. Hiiho-Martissa oli vaan ruokaa, mä tarvii yhtään mitään. No, ehkä se on parempi jättää ihmiset sitten oma onnensa nojaa. Sillä itekin pärjää parhaiten elämässä. Ei sekaannota muihin. Onko tää joka paikka vittu täynnä vaan satana kahviloita, jos voi ostaa samaa satana pullapaskaa, millä saa energiaa ylös? Ei kiinnosta. Hyvä peli. Ai mä ostin sit vahingossa jotain. Voi jumala. Otetaan sitten. Ai. Mä jotenkin niin toivoisin, että tää peli... Pitäisikö mä käydä siellä päämajassa, jos Maiko osais meille vähän kertoa, mitä piti tehdä. Maiko! Jaa, sä oot täällä. Moi. Nana! そうだな。おい。No se ei nyt mua auttanut taas sillä. You are here. Where are you working? Takas kai sit tonne, voi jumalauta. Jep. A jewelry caravia, you can purchase accessories for... Voi jumalauta. Varmaan rupee nyt mitään koruja ostamaan. Totta kai mä ostan, se on pelin idea. Aham. Power Bangla.
Joo. どうこの場でつけるの Jees, jees. あら似合ってる Onko sun mitään myytävää? Mä sain Melmarkkeja 3. When you make purchases at the store such as Hee-Ho March Caribbean, you can earn stickers called Melmarks. Koska miksi niitä ei kutsuttaa stickerseksi? You can spend your Melmarks to participate in lotteries at places like Hee-Ho Mart. まだ何か En mä nyt myy mitään. まだ何か Onpas hän nöyrä palvelija. さよなら Goodbye. No, se ei auttanut meitä pätkääkään pääsemään eteenpäin videopelissä. Mutta ehkä me käydään yrittää saada irti jotain siitä. Mikä tää on tässä maassa? Tuolla. Tuollakin näkyy toi... Noniin. Voi hemmetin pölvästi. Miten erottaa kaheli kahjosta pölvästi pölhöstä? Eli dungeonin ovi on tässä ihan jossain hollilla. Tossa. Tämäkö? Mutta en mä pääse sinne. Oi jumalauta, pojat. Mä haluan tänne dungeonin tappelemaan. No tuolla ylhäällä voi Juko-liste. Perkele kun vituttaa olla joskus näin saatana idiootti. Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa striimin pariin. Herätys. Nyt se peli jatkuu taas. Perään. Oho, kattokaa. Iso keskivartalo. Ihan niin kuin minulla. Tästä vähän parempaa ryhtiä. Ei nyt olla niin lähellä mikrofonia, mutta se varmasti toimii silti. お姉ちゃんいつき翼から目を離さないで Hei Jenni! Niin on kauheita huutelua, mutta kun ei enää pysy muuten hereillä, kun tää peli on niin hyvä. クロム力を貸してほしいよっしゃ Ouma. 俺たちも気合い入れてこうぜ Jes, ruvetaan tappelemaan. Päästä vähän expaa ottamaan ja sitten levelöidään ylös ja nähdään hienoja taistelukohtauksia. What is this? Devices called warp portals will appear within the dungeon. Activating multiple warp portals will enable you to teleport to different locations. Note, however, that you cannot teleport to warp portals located in other dungeons. No tietysti. Warp portals will aid you in completing a dungeon, so it is best to activate them whenever you find them. No niin. Okei, no mutta se on varmaan aktivoitu sitten. Sitten lähdetään mäyhäämään. Kuka haluaa tappaa vihollisia? Ainakin minä. Nyt mentiin. Tch. No niin, paljon paremman näköinen, että on vähän arkisemmat kledjut päällä. こいつ初めて見るぜ Mitäs meillä on vastassa siellä? No, kyllä ne... やってみねえとわからない Kato! やってみねえとわからない Nickelweiss. Ei oo Pennywise, vaan Nickelweiss. Se on rock. 初めて見るやつだ慎重に行こう Mitä et saanut mun käyttää tätä? Onhan mulla tätä... No, ai se on SP taitaa, okei, sori. Cleavillä sitten mennään. 難しいかも針の刃よこれだな みんなついてきて大成功なんか初めて見るの Maanantai-aamuna tämmöstä, no... Niin. On. Aamu.
On. Ja päivää hepomiehelle myös. Piti vähän katsoa, mistä tästä pelistä on kyse, koska oli ihan unohtanut jo. Pelasin muita pelejä sitten sen. Milloin mä tästä striimasin? Oliko se torstai, kun mä striimasin sitä vai en minä muista. Olisiko mä torstaina? Siitä sait. Mä en tykkää tosta hahmosta, mutta todennäköisesti mä joudun katsomaan sitä joku pelin ajan. Hirveän kauan tässä ei enää jatkaa, mutta varmaan tässä puolelta lopettaa striimaaminen, koska sitten mun pitää hoitaa mun päivän tohtori Kawashimat, kun on vielä rauhallista kotona, ja sitten pitää alkaa huomista videoa vähän työstämään. Ja jännä kyllä, että niin tilaajamäärä kasvaa koko ajan kanavalla, niitä tilaajia tulee koko ajan lisää, mutta videoiden katselumäärät laskee ja laskee. Ja siihen niin ei tarvitse niitä liikaa silleen, niin eikä ne mua sureta silleen, kun se paskan vitun väliä sillä on. Mutta siinä se jännä ilmiö silti. A cast member stage rank signifies his or her rank as an entertainer. It will increase the more he or she participates in combat, including performing longer stages. Wow. Sittenhän kannattaa stage rankia kasvattaa, koska sitten nähdään isompia showta. Niin mä vähän kelasin Masakskaan, että voisi olla sellainen kiva niin kuin niille, jotka on töissä, voivat vähän sivukorvalla katsoa. Ja samalla myös vähän kelasin silleen, että no pelistä riippuen, no nyt ainakin näillä katselijamäärällä, mitä tässä on, niin huomaa, että Tokyo Mirage Session #FE videopelillä ei kyllä ainakaan uusia katsojia saada tähän kellonaikaan. Kelasin, että vaan sellainen, että katsotaan vähän, niin kuin, että jos jengi niin etsisi aamupäivällä jotain katsottavaa, niin jos tulisi uusia seuraajia, mutta ainuttakaan uutta seuraajaa ei ole tullut. Ei ole tullut vielä tänä aamuna, eikä taida ehtiä tullakaan. Kato mun sivukorvalla, se on hyvä. Sanoinko mä niin? Sanotko sä niin? Anserks kehuilee siellä, että silloin on rautaiset reidet, kun se sai S-rankin ringfitissä. This is good. If you have inherited all the skills available from a Carnage, then there are no more skills to learn from using it. If you have the opportunity to create new Carnage through Unity, it's recommended that you return to the Selvä homma, mennään craftaa uutta weaponia sitten myöhemmin. Tuo on tuollainen itemipylpyrä, sieltä saadaan jotain kivaa. Oikean jalan puoleinen käsi. Oikean jalan puoleinen, no niin. Oikean jalan puoleinen käsi. Se on rock. There's a giant costume. No niin, mä huomasin kyllä, joo. I think I can get the other side if I go through the sleeves. What should I do? No. Vittu. Tapellaan. Expa nousee ja kohta saadaan nähdään sellaisia special kattokaa, sieltä tulee pärrällä kyytiin. Jestas noihin pillifarkkuihin, kun pääsis hyppäämään sisään. Fire Strikella menee hyvin. No eikä mene, paskaa puhuin. Otas vähän Nickelweissia, vähän Cleavia, katsotaan mitä se tekee. Valitsin ihan väärän hahmon, sun pitäisi... Ootteko ikinä nähnyt tällaisesta riimaa, joka menee tälleen, ettei niinku oikein osaa tehdä mitään? Ootteko ikinä nähnyt?
Skewer, nyt menee Nickelweissiin. Noin. かわせないよ。 まだいけるかカイン任せろ Kohta on muuten special skillit tuolla. Poison Skewer. もらったどうよ毒に侵され Aha. る気分 Kyllä, joo, mä tiedän kyllä, niin kuin, että niin mikä on Poisonin idea hyökkäyksissä, saatana. Kokeillaan tota. バッチリ合わせるからね。 Se menee hyvin. Ui, kato! Sushi! 次はどうしようかな。 Mitäs siellä nyt oli? No, sehän kuolee justiin ihan yksi tommonen tönäsy vaan, niin Nickelweissi on historiaa. 勝利だね。 Mikäs tämä on? There are 3 switches on the control board. Niin kuin Nintendo Switchia, aika hauska. Which one should I press? Tämä säätää noita käsiä. No, mutta sit päästään tonne ylös seuraavaksi. Cool. Kukas sinä olet? Ylös vaan. Rom. No, mitäs me nyt? Hei, tapellaan lisää, tämähän on hyvä. What in the world? This one's different from the others. No niin. You will encounter special enemy symbols. The black enemy symbol before you is called a savage enemy. Your sword attack will not work on it and it will be quite difficult to defeat. You will only encounter these symbols occasionally, but they are dangerous entities. If you do come into contact with one, it is best to try to escape or deal with them using a special performance. Mennään kokeilemaan. Aha, kokeillaan. すごく強そう。 Cool. 俺たちの力を見せるぞ行くぞカルネージフォーム 切り開く初めて見るやつだ慎重に行こう Alright. No vielä nyt pitää... Siolla me saadaan バチカで一かバチカで Samantha. Miksi hänen nimensä on Samantha? Ai ne on level 11, ne on aika paljon meitä korkeampia. Okei. Oi oi oi. Jesus. Game over. No nyt varmasti pitäisi kyllä vähän niinku herättää henki joku. Restores life stone slightly. Anteeksi. A revival bead. Joo, no Itsukin se pitäisi kyllä vähän. Noin. なんか初めて見るのが。 Kokeillaan nyt, mitä me saadaan aikaiseksi. Siitä vähän offenssia lisää. Restores HP, sekin olisi tietysti ihan hyvä. Mut koska mä oon idiootti, niin käytetään toi. これなら。 Jesus. No, katsotaan, mitä nyt tapahtuu sitten. Onko mä hetken kanssa? Ehkä me paetaan, koska tää näyttää olevan kyllä nyt sen verran vaikea kamppailu, että
Että tosta nyt ei kyllä kultaa tai kunniaa olisi haettu, joten... No, sinut me voitetaan kyllä. こいつ初めて見るぜ。 Pitääkö mut käyttää satana... Revival Beadi Subasaan näköjään pitää. 私頑張るね。 ずいな。 No ei nyt persetti! Toi ole reilua, että tolleen sitten... まだ倒れねえの。 No en mä... Mennään sitten. Tapetaan nyt nämä tästä ja... やってみねえとわからねえな。 Katsotaan miten se toimii. Tepsiä tuli. 俺の方だ。 Ihan passelisti. Jeesus! Mitä täällä tapahtuu? Yhtäkkiä ne on ihan hirveitä nämä viholliset. Joo, kyllä nämä hahmotkin pitää niinku järjestävää ääntä tässä pelissä. Äksykä. やってみねえとわからねえ。貫け。どうよ。毒に Hahaha. 気分。 Nautin myrkystä. Katohan, ohi huitas. 翼の力見せてあげましょう。シーダついてきて。 Hoidetaan Ironclad Myrmidoni pois päiviltä, noin. 油断するなよ。トバ。わかってるって。 Ja sinulle me kelpaa pelkkä skyöri, niin se varmaan hoituu sillä. Ei, meni vaan taas. Ha? 足を引っ張らないようにしないと。 Ihan attakia vaan. ビビってなんてねえぞ。 Ihan skyöriä vaan. ざっとこんなもんや。 Pitäis löytää sellainen elämän restorointipiste sitten niin saisi herätettyä Itsukin henkiin. Kartta ei tietenkään mitään sellaista paljasta. Mut pystynkö me mennä tosta niinku itemeitä näitä täällä käyttämään? Okei, ei. Ei anna, se pitää mennä herättää muuta kautta, että meillä on vähän tämmönen tilanne tässä. Tämmönen tilanne tässä nytten heidän kanssaan. Eli nyt meidän pitää säätää tuon Nuken käsi taas menemään ylös. Joten... Eli. Right switch. Nyt on molemmat kädet ylhäällä. Toivottavasti täällä on restorointipiste. Tai toivottavasti tämä antaa tästä mulle... No ei kyllä Speed Incense. Okei, sitten pitää mennä vaan takas alas sitten, koska ei täällä ylhäällä olla meillä mitään. Tämä peli ei viihdytä minua. Sanotaan näin, että ei tää kyllä vielä startannut oikein itsellekään. Että... Mutta kiva raketoinne, kun tulit siitä paikalle, vaikka et pelissä tykkääkään. Poison Skewer toimi tohon ihan hyvin äskenkin, joten se hidastuu kivasti. Ei älä attakia, käytä nyt ihan skillejä vaan kun niitä... Voi herran jälkeen tulee tekstiä, onpas siellä vaimolla asia. Otapas pitää totta kai.
Pieni hetki. Tällaista aviomiehen elämä on. Pitää tälleen vaimollakin kirjoitella. Sinkkumiehet ottakaa opiksi. Näin näitä asioita hoidetaan ja niin ne koetaan. Ota lisää pois on Skyeriä Myrmidoni. Tää peli olisi parempi, jos naisin näkyisi tissit. Ei Xofe. Tää on vuosi 2020, tollainen puhe ei käy päinsä. Ei tossa ole mitään jälkikäteen. Meillä ei ole mitään hätää, pärjätään kyllä. Hoidetaan toinen vaan pois päiviltä. Koska fannoja kalja. Ei valitettavasti välillä. Hän on ihana ihminen, kun hän sitten olutta kyllä osti. Joskus hän tuolla yllättää, että valitsee mun jonkun oluen silleen, että niin se hyvää tarkoittaa, mutta että vaikeahan se sitten oluthyllyltä on valita sitä, mistä mies tykkää, kun mies tykkää juoda niin erikoisia oluita välillä. Mieluummin itse ostan olueni. No oisit nyt voi. Ihan perus attakilla hoidetaan Kaspar loppuun nyt. No. Nyt kyllä Itsukin kaverit saa enemmän expaa kuin se, joten siitä tulee vähän kuin expa-kateus tässä kohtaa. Tää peli olisi parempi, jos juontailla näkyisi tissit. Ei. Se ei auta asiaa yhtään. On yritetty sitä ja se oli surullista. Eli nyt on molemmat kädet ylhäällä. Me halutaan toinen käsi alas. Elikkäs valitaan toi left switch noin. Sitten mennään tutkimaan se alakerta vielä uudestaan, koska siellä ettei olla ehkä missattu. Kyllä tätä peliä pelaa tässä, eihän siitä ole kiinni. Niin sitä haluaisi ehkä niin saada jotain vähän enemmän irtikin tästä pelistä kuin vaan, että pelailisi. Niin että sillä, että vau, nämä tyypit on siistejä. Nämä tyypit ei ole siistejä ollut tähän mennessä tässä pelissä. Mene nyt vittuun. Mennään toiselle puolelle käymään sitten, eli lasketaan toi toinenkin käsi alas. Eli left switch. Hetkinen. Ai niin, toi mulla mikä. Hetkinen. No left switch nyt kuitenkin. Mikä tarina tässä on? Aiemmin tapahtunutta kuuluisat näyttelijät, laulajat olivat kadonneet konsertissa ja vain yksi tyttö jäi eloon. Se elojäänyt tyttö on toi Tsubasa. Ja se oli sen sisko, joka katosi siinä, kun yhtäkkiä kaikki kuoli ihmisiä hirveästi. Ja sitten on semmonen henkimaailman öttelöinti tässä menossa ja sinne sekaannutaan sitten ja se liittyy kaikki siihen katoamiseen ja mä en oikeasti tiedä itsekään, mistä tässä pelissä on kyse. Tää varmaan Wikipediasta lukee se on. On pellettä. Etkä sä ne vittu pellejäkin pelkää, Xofe. Et katso kauhean elokuvia pysty katsomaan ja pellet pelottaa. Eikö... Ootko sä varma, että sä et oo tyttö? Helvetti viekö. Ai kauhu pelit ne oli, okei, sori. Vissi ero näköjään. Hyvä, sä oot silti vielä mies.
En ole yhteenkään someen laittanut Rip Kobe Bryant viestejä. Hänen kuolemansa oli yllättävä, mutta ei kyllä koskettanut esimerkiksi niin paljon kuin joku Terry Jonesin kuolema juuri vähän aikaa sitten. Joten ei. Onhan se niinku... Mitä siitä voi sanoa? Onhan se niinku tosi karua, niinku, että niin äijä. Oma-ikäinen äijä. Sitten menee ja tolleen yhtäkkiä vaan poistuu keskuudestamme, koska helikopteri lähti huonolla säällä lentämään. Se niin kuin enemmän sattui siihen, kun luki se, että se tytär oli siinä mukana. Hyi helvetti, minkälaiset kivat vikat hetket siellä onkaan ollut sit siellä lentokoneessa. Toivottavasti on ollut nopea onnettomuus. Etteivät ole edes tajunneet, mitä on tapahtunut. Mitä tykkäät sanoista, että joku kupsahti? Veikkasin, että mä itse käytän kyllä jotain tuollaista, joku kupsahti sanotaan myöskin. Sellainen viaton kiva. Kupsahti. Sille kävi vähän kömmähdys. Hän kupsahti. No jokainenhan sen on laittanut. No ei ilmeisesti jokainen ole laittanut, koska minä en ole laittanut. Joten revis siitä, että heitään palloa sinne päin sitten. – 350 kilometriä vuoren seinään. Joo, no siinä... Miksi se naurattaa? Ai kauheetahan se on, mutta no nyt se rupesi naurattaa sitten, kun sanottiin 350 kilometriä tunnissa vuoren seinään. No hei, nauru on paras parannuskeino näissäkin asioissa. Kyllä mä en ole ikinä, siis Kobe Bryant tuli liigaan just siinä vaiheessa, niin kuin, että kyllä mä silloin seurasin, koska mä tykkäsin katsoa, kun Kobe ja Shaq pelasivat samassa joukkueessa. Mä olin surullinen, kun Shaq lähti Miamiin, tuolla mä sitten seurannut kyllä siihenkin aikaan. Mutta mä en vaan koskaan niin kuin seurannut sitten niin Koben pelaamista niin paljon, että se olisi ollut mulle sellainen niin kuin wow-tyyppi. Sehän vaan tuntuu, että niin, en mä tiedä miltä se tuntuu. Hyvältähän se tuntuu. Nyt pitää kyllä käydä niin parantuttaa, että me saadaan tiimin kanssa ja sitten tullaan takas tänne sitten päästään parantaa tämä koko tiimi kasa. Niin siis Kobe oli aina vaan semmoinen, mä en tiedä minkä takia, mulla oli aina sellainen niin mielikuva, että se oli tosi, just niin se kun niillä oli tämän Shaqin kanssa tämä omat ongelmansa matkan varrella ja mä olin aina Shaqin puolella siinä sitten. Että siinä oli kaksi isoa egoa siellä. No ei toi kyllä auttanut meitä tästä tilansa. Itsuki's party was healed. Onks me nyt koko jengi taas kasassa? Mutta käydään silti ostamaan sellaisia revive-droppeja nyt, että me pystyttäisiin vähän paremmin. Koben vaimolle vaan viesti, että nauru on paras parannuskeino. Mulla ei hänen numeroa. Sen laittaisin kyllä. Hello, it's Jarkko from Finland. You know, laughter is the best cure. LOL. #blessed. Aika käsittämätön reaktio tuo nauruun repeäminen tälle asialle, mutta se on näitä. Eihän ole mulle läheinen. Niin se tekee siitä sen. Niin, Missä se vitun kauppa nyt oli?
2 pitkät kalsarit. Äitini käyttää sanontaa munat vaahdossa tosta. Muistan, kun mä olin kouluun mentäessä laittanut joskus pitkät kalsarit ja sitten vielä tavalliset kalsarit sinne alle. Ei, mene vittuun kahvilasta, saatana. Ja niin hän sanoi, että onko nyt kiva, että olet istunut munat vaahdossa koko päivän. Ja kai mä sitten istuin munat vaahdossa koko päivän. Missä se Heihuu Martti oli? Ärkele! Hiiho Martti sinne. -20! No eikä nyt silti kahta... Oliko jossain -20? Okei. Okay. Olisiko myös kussu housu? Olen. Aina kusen housuun. Kui? Hi, this is What do you need today? Soft drink. Mitäs nämä on? Dart. No ei tää myy niitä... Haistakaa vittu sitten, lähdetään takas sinne tappelemaan. Mutta otetaan yksi lottotiketti. First prize! Voitin fresh spice curry. Kyllä. Mitä me nyt voitetaan? Third prize, ice pack. Okei. Joo. Energy drink. Joo, ostetaan jotain, saadaan lisää niitä arpakuponkeja. Energy drink. 3. Sitten otetaan dartti tosta 2 kappaletta. Ja sitten vielä sisäänpäisesti puhdistavaa uulongia. Ai kiva, kun -12 täytyy kyllä olisi ihana, kun Xofe pyöräilee töihin. Se on ihana se Xofe, se on niin helluinen, sellainen lutuinen pikkupoika. Pitkien alle kuuluu normikalsarit. No tämä on kyllä paskapuhetta. Junton, sä saat varmaan kauhean monia asioita elämässäsi ilmaiseksi, kun sä oot niin kaunis. Mutta tollasella vastauksella sinä et saa mitään ainakaan mun hyväksyntää aikaiseksi. Saatana. No, raaputetaan vielä hiihoomartit. Kyllä pitkät kalsarit on suunniteltu ihan vaan silleen, että ne käytetään kalsareina. Ei sinne mitään alle laiteta. Pitääkö mun opettaa teille kaikki? Pitääkö mun joku kalsareinen puku striimi pitää sitten? Niin puhutaan yhdestä erilaisia kalsareita päälle ja te kirjoitatte kommentteja ja katsotte, kun minä puhun kalsareita päälle. Hyvä idea. Sillä taas katsoja. Ja nyt sinne sitten karttaa takas Shibua 106. No niin, kyllä tää peli nyt rupeaa toimii. Nyt mä rupean tajuamaan, mitä se pitää tehdä silleen vähän niin kuin sellainen fiilis, niin kuin, että nyt on niin kuin meininkiä. Tästä tää lähtee. Kyllä naisetkin laittaa sukkahousujen alle pantsit. Joo, mutta sukkahousta ei ole alusvaatteet. Voi jumalauta Juntoon. Pitääkö tehdä joku sukkahousustriimi nyt sitten myöskään ja kertoa, mitä ne on? Jeesus. On. Mut vähän pihalla taas, että niin... Mene vittuun nyt. Miksi en pääse tänne? Millä saan kaadettua tuon seinän, että voisi vähän liikkua eteenpäin? Eikä tää ole mitään vinkkiä tietenkään. Joo.
Mutta siellä ylhäällä ei ollut mitään. Mutta tämä kartta jatkuisi täällä, jos tästä pääsisi. Eikö mä tulen tuolta toisesta puolelta, jumalauta, että sä olet Jarkko kyllä joskus hölmö. Mennään takas sitten yläkertaan. Oi, Pertti se yllättynyt. Mä en ole koskaan kuullut, että niin pitkiä kalsareita kutsuttaisiin veijoksi. Mutta luin sen kyllä Discordista, että joku niin sanoo. Katsoitteko, kun Grammeissä Aerosmith esiintyi Run DMC:n kanssa lavalla? Muistatteko lapset, silloin kun ette ollut syntynytkään, niin Aerosmith ja Run DMC teki hittikappaleen Walk This Way. Nyt ne esiintyi eilen illalla samalla lavalla taas pitkän tauon jälkeen. Mä katsoin sitä esitystä YouTubessa, mä olin silleen, että wow, pitäisikö tästä innostua vuonna 2020? Varmaan puolet yleisöstä, mikä siellä oli, ei niinku tiennyt, mitä siinä tapahtuu. Junton ei ollut mielipiteitä. Oikeata elämää. Katsotaan, mitä me nyt tehdään. Nyt kun on esitys taas. Hotskarats. Ehkä olisi kannattanut säästää tääkin sellaiseen vaikeaseen matsiin. Perkele, miksen päästään sitä se... Voi jumalauta, sä oot kyllä yksi apina ihmisen asussa. Puhun siis itselleni. Puhutaan nyt Aerosmithista, Raketonic. Ei Aerosmith ole ihan täyttä paskaa. Aerosmith on silleen puhtaimmillaan, se on aika rouheita blues-rockia. Mutta bändi muuttui aikojen myötä ja teki sitten tyylisuunnetta muutoksia. Mutta en mä koskaan Aerosmithin ison fani ole ollut missään nimessä. Hei, täällä on toinen puku. Miten me päästään tuohon? Täällä on sininen puku. Miten me päästään punaiseen pukuun? Mene pois. No niin. Haluan punapukuisen naisen. Aerosmith Guitar Hero, mulla on se. Okei, mutta täällä ei oo mitään. Enkä mä löydä niitä... Nyt mä oon kyllä missannut jotain. Ja mä en tässä striimissä ole nyt selvittää sitä enää uudestaan. Joten seuraavaksi pitää miettiä, mitä päästä tonne punaisen pylpyrän luokse sitten. Joten siihen nyt jäädetään tässä vaiheessa, tässä striimissä. Okei, se oli tämmönen aamupäivän striimi. Nyt mä rupean pelaamaan tohtori Kawashiman aivotreenausta itsekseni, että saan rauhassa sen tehdä. Ja sen jälkeen vaimo varmaan hiipii ehkä kotiin takaisinpäin. Mutta joo, tämä oli tämmönen kokeilu. Sain vähän muistettua itselleni, minkälainen peli Tokyo Mirage Sessions FE on. Ja se on videopeli, joka odottaa käyntiin lähtemistä. Mutta se siitä. Palataan seuraavaksi ensi kerralla, kun striimataan uudestaan videopeliä. Menkää töihin, saatana. Heippa.